Ensi keväänä vietetään tuplavaaleja. Kuntavaalit ja aluevaalit menevät päällekkäin. Miten tämä vaikuttaa vaalikampanjoihin ja äänestäjiin? Ratkaiseeko tämä alhaiset äänestysprosentit vai meneekö homma vain entistä sekavammaksi? Ensi keväänä Suomen vaaleissa nähdään jotain historiallista. Kuntavaalit ja aluevaalit pidetään samanaikaisesti. Tämä tuo mukanaan valtavan haasteen puolueille, ehdokkaille ja jopa äänestäjille, mutta myös mahdollisuuksia. Yksi suurimmista ongelmista on taloudellinen niukkuus. Sekä kunnat että hyvinvointialueet kamppailevat alijäämien kanssa, mikä tekee vaalilupausten antamisesta vaikeampaa. Ehdokkaiden on mietittävä tarkkaan, mitä voi luvata, kun raha ei tahdo riittää edes peruspalveluihin. Ja kunnat joutuvat miettimään, miten pystyvät tarjoamaan hyviä palveluja, kun budjetit on kireällä. Hyvinvointialueet taas tekevät kaikkensa, jotta sote-palvelut saataisiin pysymään tasapainossa. Ehdokkaat voivat olla houkuteltuja tekemään suuria lupauksia, mutta niihin on oltava varovaisia erityisesti, kun rahat ovat kortilla. Tämä taloudellinen tilanne voi muokata vaalikampanjoita, ja ehdokkaat joutuvat miettimään tarkkaan, mitkä lupaukset ovat realistisia ja mitkä eivät. Vai monet miettivät, että pitäisikö pyrkiä molempiin vaaleihin vai keskittyä vain toiseen? Jos ehdokas asettuu ehdolle sekä kuntavaaleihin että aluevaaleihin, hän voi päätyä kilpailemaan samoista äänestäjistä. Tämä voi jakaa huomiota ja resursseja, jolloin kampanja ei ehkä ole niin tehokas. Jos taas valitsee vain yhden vaalin, voi keskittyä siihen paremmin. Mutta kumpi on oikea valinta, jää nähtäväksi. Tuplavaalit asettavat ehdokkaille ja puolueille erityisen haasteen. 2 eri vaalia tarkoittaa, että on kampanjoitava 2 eri vaalissa samaan aikaan. Tällöin ehdokkailla on usein 2 erillistä ehdokasnumeroa, mikä voi hämmentää äänestäjiä. He joutuvat äänestämään 2 eri numerolla, vaikka valitsisivat saman henkilön molemmissa vaaleissa. Vaalikoppiin astuminen voi tuntua sekavalta ja vaalijärjestelmä saattaa joutua kovalle koetukselle. Vaalimainonta tulee myös olemaan myös entistä haastavampaa. Puolueet saattavat kohdata mainostilan loppumisen, koska resursseja täytyy jakaa 2 vaalin välillä. Ehdokkaiden pitää miettiä, kuinka he voivat tehokkaasti tuoda esiin molemmat vaalikampanjat ilman, että viestit menevät ristiriitaisiksi. Onko järkevää pitää molemmat kampanjat erillisinä vai onko mahdollista luoda yhdistetty linja? Vaalirahoituksen sääntöjen mukaan kuntavaaleissa ehdokas voi saada korkeintaan 3 000 €, mutta aluevaaleissa tämä raja on 6 000 €. Eli jos ehdokas on mukana molemmissa vaaleissa, hänen kokonaisbudjettinsa voi nousta jopa 9 000 €. Tämä tuo tullessaan suuren haasteen vaalirahoituksen hallintaan. Ehdokkaiden on oltava tarkkoja rahankäytön suhteen, jotta eivät ylitä sääntöjen rajoja. Samalla puolueiden välinen eriarvoisuus voi kasvaa. Suurilla puolueilla on enemmän resursseja, kun taas pienemmät saattavat jäädä varjoon. Jos haluat pysyä kärryillä tuplavaalien kehityksestä ja vaalikampanjoiden haasteista, muista tilata kanava ja paina tykkäys. Näin et jää paitsi tärkeistä päivityksistä. Vaikka tuplavaalit tuovat monenlaisia ongelmia, puolueet toivovat niiden nostavan äänestysaktiivisuutta. Alhainen äänestysprosentti on ollut erityisesti aluevaaleissa huolestuttavaa. Vuonna 2022 se jäi vain 47,5% ja kuntavaaleissakin noin 55%. Tämä on iso huolenaihe ja tuplavaalit voivat olla yksi keino aktivoida kansalaisia. Jos äänestäjät tuntevat, että molemmat vaalit ovat tärkeitä, voi kiinnostus kasvaa. Erityisesti nuoremman väestön aktivoituminen voi olla ratkaisevaa. Vielä ei tiedetä, saavatko tuplavaalit todella ihmiset liikkeelle. Vain aika näyttää, mutta jos tilanne ei muutu,
voidaan puhua mahdollisesta vaalikatkoksesta